Perjantai, vähän viikonloppua vaan. Perjantai on yleensä semmoinen päivä, että mä käyn hakemassa alkosta pullon punkkua tai sitten ihan vaan siksarikaljaa ja rentoudun viikonlopun viettoon. Aika harvoin tulee vedettyä sitten ihan totaiset naamat, mutta ainakin itse tykkään silleen rentoutua muutaman lasillisen tai tölkillisen kanssa. Mulla olisi tänään tarjolla, oli täällä, maiteista. 1,34 miniä. Sitten on Kaifunin hattua. Sitten sen lisäksi on suomalaista modaamisosaamista. Niin katsotaan näitä läpitte. Ja aloitetaan ensimmäiseksi tästä Aiteist 1,34 minimallista. Eli Aiteist 1,34 mini toimimassa vastaavalla laatikossa kuin mitä tulee noin kaikki muutkin Aiteistit nykyään. Ja sieltä löytyy aika kattava ohjekirja. Sen lisäksi löytyy pieni leafletti siitä, että kuinka toi mukana tuleva XI-tankki täytetään. Sitten tulee itse modi, joka on paketista tullessa 18500 koossa. Sen lisäksi tulee 18350 akulle putki. Sitten tulee toi iClear XI, joka on siis rosterista valmistettu pyveksi lasillinen tankki. Tsiikataan ensimmäiseksi tämä modi. Eli tosiaan tältä näyttää toi uusi Aiteisti 1,4 mini. Rakenne on hyvin samanlainen kuin perinteisessäkin koossa. Eli sieltä löytyy päästä koristerengas, jonta alta paljastuu 510 liitin ihan kiinteä ja ekokierteet. Alaspäin löytyy käyttönappi ja käyttökytkin, jossa löytyy myöskin akunvarauksen näyttö. Sitten on säätörengas, josta säätyy wattit aina tuolta 7 wattista 12,5 wattia. Sitten on akkuputki, josta löytyy pohjasta pohjakorkki, jossa on jousitettu toi napa. Se, miten tämä eroaa rakenteellisesti muuta kuin koossaan tuosta alkuperäisestä 1,34, on se, että tässä on vaihdettava tämä akkuputki. Eli tuosta tuuvataan toi rengas auki ja napata akkuputki pois. Ja sen jälkeen tulee tämmöiset O-jurit, jolla sitten asetetaan tämä akkuputki paikalleen ja kierretään toi rengas takaisin kiinni. No. Ja tässä se olisi nyt 18350 koossa. Lähdetään tosta nyt takaisin kuitenkin vielä toi 18500 putki. Jollain videolla näin, että tämä lukiterengas tässä niin oli ollut tosi huonot kierteet, mutta tässä en ole kyllä semmoista ongelmaa havainnut, että kiertyy kyllä todella nätisti. Ei se nyt niin kuin maailman parhaimmat kierteet ole, mutta toimivat kierteet. Pistää Efestin 1849 akku sisälle ja laitetaan pohjakorkki kiinni. Se on välillä vähän haastava saada tämä pohjakorkki kiinni, koska ton pohjan jousitettu napa on oikeasti todella vahvalla jousella tehty. Akku paikallaan painetaan napista 3 kertaa, laite menee käyntiin. Tuossa aikaisemmassa Aiteist 1,34 oli se, että se ilmoitti virhevaloilla tässä, kun siellä ei ollut päässä modia, koska tämä toimii vateella, mutta tämä näköjään mukamas tulittelee tyhjää latoa. Eli mukana tulee myöskin tämä Innokinin uusin Clearo-tankki, joka on dual coililla varustettu rosterinen tankki pyreksilasilla. Tässä on
Svippippi, joka on todella heiluva. Sen voi paiskata saman tien menemään. Pistäisi nyt toi Kaifarin tippi paikalleen. Ja sitten otetaan tämä pohjaosa pois. Siellä löytyy höyrystinpää, joka on samantyylinen kuin esimerkiksi noissa Kangerin dualkoileissa. Ainut ero tässä on se, että noissa Pro-tankeissa ja muissa, niin ne vastukset on niin kuin päällekkäin, ehkä näin, kun sitten taas tässä ne menee ihan selkeästi ristiin. Ja täältä tosiaan löytyy 4 noita imulankoja, joista se menee sitten tuonne vastukselle. En ole kokeillut rakentaa uudestaan tai purkaa, joten en osaa sanoa siitä mitään. Kiehdän se takaisin tuonne paikalleen. Tosiaan tankissa löytyy tuosta tuonne mittayksikkö. Tuosta reunaa pitkin vaan lorotetaan tankki täyteen. Pistää pohja kiinni, käännetään ylös alas ja se on siinä. Eli semmonen pääpiirteissään tuomuri. Mulla on nyt tässä tää iClear XE. Joo, innokin iClear XE. Ja asetettuna tällä hetkellä tuohon 10,5 wattiin. Niin kuin näkyy, niin toimii kyllä hyvin. Mä otetaan Jannen kanssa nyt testautu kaupalla ja otin nyt sitten viikonlopuksi vielä himaan käyttöön. Ja on pakko myöntää, että kyllä nykyään nämä Clearot, niin kyllä nämä vaan hyviä on. Että jos vertaa vaikka esimerkiksi vuoden takaisin Riipulodpekamoihin, mitä on ollut, niin kyllä tämä rupeaa vetämään vertoja jo ihan sille. Lasitankilla, rosterikuorilla, niin mikäs tän parempaa? Mä nyt tosiaan heivasin ton triptipin tosta mäkeen. Se oli aina selkeä miinus mun mielestä tässä tankissa. Vaihoin siihen ton Kaifunin triptipin, joka istuu tähän mainiosti. Ja tosiaan tää Aiteist 134 mini, niin tää on jo semmonen niinku mukava käteen, eli tää on jo niinku siro. Varsinkin verrattuna siihen vanhempaan malliin, joka oli aikamoinen mötikkä, itse tykkään. Tää nyt, mitä mä niinku ehkä haluaisin tähän lisää, niin on se, että olisi myöskin 18650 mahdollisuus, mutta se on vähän semmonen, että jos ne sen putken tekee, niin siinä vaiheessa toi vanha järempi malli kyllä jää sitten unholaa. Niin ihan sitä ajatellut asti vaan tehneet ihan tietoisen valinnan siinä, että on vaan sitten pienemmille akkukoolle. Ihan top notch, ei mitään valittamista. Hiukan toi, no itse asiassa pelivara edes näyttää videolla, mutta hiukan toi lukitusrengas on tommonen, ei sen helise, vaikka sitä ravistaisi, mutta tässä kun käyttää, niin siinä kuuluu tommonen kilinä ja selkeät tykät. Tankki toimii mainiosti. Mä kokeilin tuossa Pipeline Prossa tätä, niin siihen 15-16 wattiin pääs mainiosti vielä ennen kuin nämä mun VG-pitoiset nesteet palo. Että jos on hirveän PG-pitoista nestettä, niin tällä voi mennä varmaan 20 wattia tällä tankilla. Suosittelen ehdottomasti ainakin semmosille, ketkä ei vielä isompaa mallia hommanneet, niin ehkä mun oma mielipide tai ehkä hiukan parempi vaihtoehto kuin se iso. Tosin sit hävitää akkukoossa ja akkukapasiteessa jonkun verran, mutta tämä on mukavampi käyttää. Et se isompi oli enemmänkin semmoinen kotimori, niin tämä on selkeästi sitten jo semmoinen niinku taskuun laitettava. Sitten tosiaan Kaifunin custom hatut tuli eile
Osa sai jo ne viikonlopuksi kotioonsa. Ja niitä on kyllä aika reilusti saatiin otettua, että vieläkin näytti olevan saudella joitakin kappaleita, että sieltä vaan Kaifuni omistajat. Ja tuli kokeiltua, meni johonkin klooniinkin, olisiko ollut EH-Pron klooni, niin siihen mallas myöskin mainiosti. Eli sopii oikeastaan ainut, mikä semmoinen informoitava asia on, eli ottakaa sitä vanhosta hatustanne, sitä orkkishatusta, niin se imu putken orengas ja laittakaa tähän hattuun. Näissä hatuissa ei tule mukana sitä orengasta. Mukavasti lyhentää tankkia ja luo tuommoisen niin kuin gennymäisen luukin tuohon tankkiin, että äkkiseltä voisi luulla, että se on genny. Ja puolisen milliä siitä tulee lisää nestetilavuutta kaupan päälle, vaikka pituus lyhenee jonkin verran. Mutta se, millä mä tätä Kaiffaria nyt käytän, on tosiaan uusi suomalainen modi, jota on tulossa tuossa joskus myöhemmällä keväällä. Eli kyseessä on tumppimodi. Ja tosiaan tässä mulla tällä hetkellä on 1.8500 akulla. Akulla tää, ja mitä mä modaajan kanssa juttelin, niin on tulossa 1.8500 ja 1.8650. Toistaiseksi ei ole tulossa 1.8350, minkä mä ymmärrän kyllä siinä mielessä hyvin, että 1.8500 putkikin on todella lyhyt. Että jos vertaa nyt tähän iTaste VB:hen, niin tää on jo Kaiffarin kanssa lyhkäsempi kuin tää Pekka modi. Eli on todella lyhkäinen. Itse asiassa tuolla käyttänyt nyt paljon töissä tätä tripperillä, niin tää on jo hiukan aavistuksen liian lyhkäinen semmoisella käytettäväksi, koska se, että tässäkin niin väkisin ote tulee tänne tankille, eli tässä joutuu hiukan tsiikailemaan, missä tuo Kaifuni ilmareikä on, mutta sitten tripperillä vielä, niin mikä lämpee huomattavasti, niin se on hiukan jopa epämukava käyttää. Toivoisin itse, että olisin saanut tämän Proton 18650 koossa, mutta mennään tälle. Ja se, mikä tästä putkesta tekee erikoisen, on ensinnäkin nämä reijät, jotka on aika taidokkaasti tehty. Näyttää tuommoiset epäsymmetrisiltä, mutta sitten kun tätä putkea kiertää, niin huomaa, että ne on ihan pyöreitä reikiä, mitkä on vaan vedetty vinoon tonne, joka tekee aika siisti luukin tähän. Ja on mun mielestä aika hieno idea. Toinen, mikä on aika jännä niin hieno idea, on se, että tässä on käytetty O-renkaita tuomaan luukkia. Ja mun oman silmän ainakin niin toimii kyllä mainiosti, ja niistä on tosi kivan gripin, kun tätä käyttää. Eikä mullakin yleensä etusormi ja peukalo, ne lepää tuossa orenkaiden päällä, jolloin tästä on kätevä ja helppo pitää kiinni. Toinen semmoinen spesiaali juttu on, eli tässä ei ole ollenkaan 510 liitintä, vaan siinä on hybridi konnektori, josta ATO ottaa suoraan kontaktia akkuun. Ihan loistava idea, varsinkin ihan oikeasti ATOille, jotka on suunniteltu käytettäväksi mekaanisella, eli jotka ottaa ilman sivustajat joko täältä alhaalta tai sitten kenny ylhäältä. Mutta en suosittelisi tätä modia semmoisille, jossa ilma otetaan pohjasta. Ensinnäkin se tekee sen, että se ilma vedetään täältä putken läpitte, joka en tiedä miten mahtaa toimia, en ole kokeillut. Ja toinen se, että se vaiheessa, jos se ilma menee sinne vastukselle tuolta akulta, niin se tarkoittaa myöskin sitä, että silloin ne nesteet voi mennä sinne akulle. Eli ilman muuta semmoisille tarkoitettu modi, jotka ottaa ilmansa sivusta ja niitin on suljettu. Napissa on nätit etsaukset, ketun näköiset. Ja sitten löytyy ihan pohjana. Sieltä löytyy venttihole. Ja
tosiaan on ihan ton ulkorennon tasalla, itse asiassa aavistuksen tuolla sisällä. Napin liikerata on tollanen. Sen mä jo tiedän, että tämä napin liikerata vielä aavistuksen lyhenee, eli lopullisessa versiossa se tulee olemaan vielä jonkin verran lyhkäsempi. Se on nyt tommonen noin milli, niin jos se on 1,5 milliä, niin ei ole 1,5 milliä, kuin 0,5 milliä, niin se on jo aika passeli. Tää nyt jo napin liikerata on semmonen, että mä voin ihan hyvin käyttää sitä tällä nivelellä. Se, minkä takia mä käytän sitä nytten tällä pikkurillalla, on se, että silloin mun tulee sirompi ote ja silloin mun tulee hiukan katsottua, että mihin toi ilmareikä tulee tässä kaiffarissa. Että jos mä käytän ton niveltä, niin silloin mulla on enemmän nyrkissä tää modi. Iskee todella lujaa, nappi on tosi miellyttävä, ei tarvitse edes painaa niinku keskeltä. Kunhan sohasee sinne päin, niin se tulittaa. Tosiaan hauska idea toi hybridikonnektori tonne pelkästään, joka tekee siis tosi lyhkäsen tästä modista. Joo. Sitten tosiaan tää itse putki. Tää on suunniteltu niin, että ton sleeven pystyy tonne sisälle itse vaihtamaan, eli sinne sit voi vaikka hifistit laittaa vaikka kultalehtiä sisälle, jos tykkää. Tosiaan, tämän tarkemmin en lähde tätä modia näyttämään, koska muutoksia tulee vielä ihan varmasti. Ja ei ole ihan tarkkaa ajankohtaa edes tiedossa, että koska näitä on tulossa. EFFissä, eli eurooppalaisessa kansalaisaloitteessa, ruvetaan lähestymään pikkuhiljaa 0,5 prosenttia. Vittu, kun osaa puhua taas. 50%, eli noin 0,5 äänimäärästä, mikä on loistava homma. Ollaan edelleenkin reilusti etumatkassa muihin, ja sieltä on nyt näyttää, että muutkin rupeaa piristymään, eli sieltä rupeaa tulemaan muualtakin ääniä paljon tai allekirjoituksia. Ne, ketkä ei ole vielä käynyt allekirjoittamassa EFFin kansalaisaloitetta, niin mä pistän linkin tuohon Dessuun, niin siitä klikkaa ja käy laittamassa nimensä ja tietonsa sinne, niin saadaan taas yksi nimi lisää. Mutta pikkuhiljaa olemaan kaikki aktiivihöyryttelijät allekirjoittanut ton, joten on äärimmäisen tärkeää, että me aktiivihöyryttelijät myöskin tehdään jotain sen eteen, että me saadaan semmoisia henkilöitä, ketkä ei ole niin aktiivisia höyryttelijöitä tai ei höyryttele ollenkaan. Kyllä asia on mun mielestä sen verran tärkeä, että sitä voi kysyä vanhemmilta, siis aikuisiltaan, sukulaisiltaan, kavereiltaan, että he ei käy allekirjoittamassa tämän asian, että tämä on mulle tärkeä. Niin me saadaan sinne nimiä ja saadaan se 10 000 täyteen, mitä niitä vaaditaan, tai 9 000 jotain, mitä se oli. Mutta 10 000 yli mun mielestä meidän tarvii reippaasti päästä. En mä näe mitään ongelmaa, miksi me sitä saatais. Meidän yhteisö on niin loistava. Täällä homma toimii ja tapahtuu nopeasti asiat, niin en näe mitään ongelmaa, miksi me se saatais, kunhan vaan saadaan kaikki aktiiviseksi sen asian suhteen. Multa henkilökohtaisesti saa noita EFFin flyereita, jos haluaa jakaa, antaa jonnekin paikkaa, niin ihan kyseisemmällä privalla, jommalla kummalla foorumilla, niin varmasti saa. Ja Esmoken kaupalle, niin, eikä mun kaupalle. Joo, kaupalle kun laittaa viestiä, niin myöskin sitä kautta saa niitä. Että siellä ne itse asiassa fyysisesti ovat. Mitäs muuta? Neste-linjastosta saatiin jonkin verran palautetta, hyvää palautetta ja rakentavaa palautetta. Eli niitä viilataan vielä. Meillä on itse asiassa niistä lähti vain 2 meidän noista suunnitellusta neste-linjastosta testiin. Ja niitä on kaiken kaikkiaan 5 makua, joille me lähdetään liikkeelle, jossa on hiukan laidasta laitaan henkilöille, jotka tykkää kermaisuudesta, henkilöille, jotka tykkää mentolista, henkilöille, jotka tykkää kunnon hedelmänesteestä ja niin edespäin. Eli koitetaan vähän jokaista miellyttää ja tehdään meidän omien makunystävyyden mukaan se paras mahdollinen maku niihin. Iko Veet on maanantaina saldoilla, sen jo pystyn sanomaan näin äkkiseltään. Samaten sieltä on tulossa maanantaina niin Aiteistin Coolfireia, joka on mielenkiintoinen modi. Selkeästi ajateltu niin kuin
modeihin siirtyvälle ensimmäiseksi modiksi. Eli se ei ole perusmekaaninen modi, eikä se ole jännitesäätöinen modi, vaan se on reguloitu modi. Ja se on myöskin aika omaperäisesti reguloitu, eli normaalisti regulointi on siinä 3,7 voltissa, toinen on reguloitu 8,5 wattiin. Joka tarkoittaa sitä, että sillä pitäisi saada hyvät höyryt noista perus klerotankeista, kartotankeista ynnä muista vastaavista, ilman minkäännäköistä säätämistä ja ihmettelemistä. Sen kun lyö tankin nokkaa, oli se sitten minkä ominen vaan, niin aina saa hyvät höyryt. Mun mielestä ehdottomasti semmoinen modi, jota täytyy tsiikata. Sitten, verkkokauppa-uudistus on tulossa tuossa kuun vaihteessa. Voi olla, että tipahtaa sinne seuraavan kuun puolelle. Mutta meillä on semmoinen ongelma, että toi nykyinen verkkokauppasofta, jota me käytetään, niin ei enää palvele meitä. Kun homma on laajentunut, tuotevalikoima on laajentunut, tuotteiden kategorointi on tullut haastavemmaksi ja muuta vastaavaa. Ja lisäksi yhteydenpito asiakkaisiin on lisääntynyt jonkin verran, niin toi ei enää palvele. Me joudutaan vaihtamaan kokonaan verkkokauppa-alustaa, joka tarkoittaa sitä, että ensin no saadaan paljon uusia ominaisuuksia verkkokauppaa, jotka varmasti auttaa teitäkin, mutta myöskin meitä huomattavasti. Eli meidän tilauksen käsittelyaika nopeenee entisestään. Meidän reagointi asiakaskyselyihin nopeutuu entisestään. Ja sen lisäksi tulee mahdollisuus muun muassa bundleihin, jota on paljon kysytty. Eli pystytään tekemään sellaisia paketteja sitten tankeista ja latureista ja luomaan esimerkiksi modi aloituspakkauksia ja muuta vastaavaa. Niin se tulee mahdolliseksi, mutta semmoisena haittapuolena tulee olemaan, että jokainen sen jälkeen kauppassa asioiva niin joutuu tekemään uuden asiakastilin sinne. Eli vanhat asiakastiedot ei enää toimi siellä. Toki vanhasta kauppapaikasta me otetaan ne talteen, että jos joku tarvitsee jotain kuittia tai jotain muuta vastaavaa sieltä, niin saadaan ne sitten kaivettua. Mutta tosiaan semmoista on tulossa. Tossa nyt en pyöritellyt verkkokauppaa, viilaillut sitä, hionut, luonut ominaisuuksia, niin kyllä mä luulen, että palvelee kaikkia paremmin kuin toi meidän vanha verkkokauppa. Ei kai tässä sen ihmeellisempiä. Mennään viikonlopun viettoon ja ei muuta kuin hyviä höyryjä. It might seem crazy.